Morjettes tupamoivaan tyypit. Nyt sattuu olemaan vähän se poikkeuksellinen aika meneillään, kun meillä niin on hautajaiset tällä viikolla, kun lähiomainen nukkui pois kuukauden alussa. Siinä mielessä tämä kuukausi on ollut vähän niin kuin poikkeuksellisen tuskallinen. Vaikka onkin tehnyt nyt niin ihan normaaliin tapaan videoita tämän kuukauden aikanaakin. Nyt niin tällä viikolla ei tule tämän kummemmin videoita, ensi viikolla ei välttämättä tule videoita ollenkaan, mutta pyrin kuitenkin, että niin sen jälkeen taas tulisi videoita ihan normaalisti. Ja mä nyt niin, mulla on oma projekti meneillään, jota työstään, kun on päässyt jatkamaan sitä, kun sitä itse asiassa piti saada edistettyä jo kesän alussa, mutta tietystä syystä sitä joutui siirtämään eteenpäin. Ja nyt on sitten päässyt ystävieni kanssa edistämään tätä projektiani ja työstän sitä parhaillani. Ja mä itse asiassa tähtään sen valmiiksi niin vuoden loppuun mennessä, mutta mä nyt keskitän aikani ja energiani sen työstämiseen. Niin mulla ei nyt sitten niin aika ja jaksamiseni riitä juurikaan mihinkään muuhun. Ja muutenkin toivoisin, että tämä viikko menisi ohi mahdollisimman nopeasti. Kun hautajaiset, no, ne on mitä on. Niin. No, se on osa elämää. Mutta niin, eikä niille ei mahda mitään. Ja näin, niin. Niin, on itselläkin, tai niin, itsellänikin tässä niin kestämistä niiden takia. Niin, siinä mielessä otan nyt aikaa itselleni, että niin saan kerättyä virtaa ja sitten toipua tästä. Että niin, että tässä oli tämä syy nyt tälle poikkeukselliselle ajalle. Että palataan juttuun sitten taas niin, ei ensi viikolla, mutta näillä näkymin sitä seuraavalla viikolla jälleen, toivon mukaan. Mutta palataan juttuun sitten taas, kun saataas tehtyä uutta videota. Siihen asti niin moikka!